vuonna 2025 ja yritysten nettisivut näyttää tältä. Mä oon järkkäämässä lapselle iso juhla. Ja mä tarvin hienon ja tunnelmallisen juhlatilan. Ja voit olla varma, että mulla on paljon fyrkkaa, jota on valmis käyttää tähän. Tässä minä löysin 2 firmaa, joilta minä voin vuokrata semipahen juhlatilan. Mut hei, ennen kuin mä otan yhteyttä, mun pitää tietenkin tsiikaa, että se juhlatila on sopiva mun tarpeisiin. Tässä ekan firman sivulla on pari kuvaa ja tekstiä, vaan tekstiä. Siis ihan oikeasti. Mutta tämän tokan firman nettisivulla on viihteellinen esittelyvideo salista, joka saa mut kiinnostumaan. Oho, en tiennytkään, että tätä vuokraa ystävällisen näköinen Sirppa-mummo. Mäpä muuten soitan sinne heti. Joten ihan oikeasti. Teki sun yritys B2B tai B2C kauppaa? Niin mitä sä luulet? Kumpi yritys tekee enemmän kauppaa? Firma A vai firma B? Ja hei, pieni plugi tähän väliin. Mun lapsen lapsi Anton tekee PK-yrityksille videoita ja mainoksia, jotka tuo tuloksia. Enkä nyt puhu mistään tylsistä yritysten esittelyvideosta, mitä suurimmalla osasta PK-firmoilta on. Puhun videostrategiasta, joka lisää konversioita niin hemmetisti sen lisäksi, että vahvistaa sun firman mielikuvaa ja erottaa kilpailijoista.